tee storytime-video, missä mä kerron tarinoita. Niin, eli siis mä kerron tarinoita, mitkä on ollut niinku pelottavia sillä hetkellä. Ja niinku sellaisia jännittäviä, että mä oon ajatellut, että mitä tässä nyt tapahtuu. Silleen, niin, lopeta. No niin, eli tässä ekassa tarinassa mä olin joku 6-vuotias. Ja oli niinku talvi ja silleen niinku silleen. Ja sitten niinku silleen. Niin, eli mä olin mun kaverilla yötä ja niinku sitten niinku oli talvi. Tai niinku mä olin niinku menossa niille yöksi. Tai niinku mä olin niille yötä. Mut me lähdettiin niinku sitten luistelemaan, kun oli talvi. Me lähdettiin niinku, kun on jäähalli, niin siinä pihalla oli semmoinen jäädytetty juttu, missä voi niinku luistella. Niin siinä me niinku luisteltiin ja siinä oli se mun kaveri ja sitten sen perhe oli jossain kauempana. Kun nekin oli jossain luistelemassa, mutta en mä tiedä, että missä ne oli. Jossain ne oli. Mut niinku, sitten mä niinku kaaduin, siinä oli joku töyssy siinä jäässä. Niinku mä kaaduin siitä, mä koloutin niinku tän mun leuan. Niinku siis, mä voin jatkoa luistelua, en mä huomannut yhtään mitään. Mut sit niinku yksi tyyppi, niin se niinku sanoi, että mikä sun leuassa on. Siis mä olin silleen, että niinku ei siinä mikään ole, ja sit mä niinku tälleen testasin kädellä. Sitten tuli niinku, mun käsi oli täynnä verta, siis ihan oikeesti. Siis, sitten me lähdettiin niinku, äkkiä piti lähteä sairaalaan tikattavaksi, koska niinku sitä verta valui sieltä niinku pois. Niinku, sit, se yksi tyyppi niinku soitti mun vanhemmille, että niinku nyt on käynyt tällä lailla ja silleen. Mä niinku sanoin sen numeron, tietysti. Ei kun muuten vaan niinku tosta silleen, joo, tässä on sen numero. No niin. Ja siis mulla valu verta. Se lähti taluttamaan se yksi tyyppi mua niinku sen autolle päin. Et kun ne oli sopinut, että se tulee siihen mun äiti. Se niinku talutti mua sen omalle autolle päin. Sitten mä pyörryin. Niinku siis mä niinku ajattelin ekalle mun niinku että kohta mä varmaan pyörryn, mä niinku ajattelin. Mulla alkoi niinku sumeneen niinku silmissä. Sitten mä olin silleen, ujo! Ja sitten niinku mä heräsin niinku ihan parin sekunnin päästä. Ja sitten niinku se äiti tuli sinne ja sit me lähdettiin äkkiä ensiapuun, koska sitä verta niinku valu sieltä. Se oli niinku auki tää leuka tässä. Niinku tää oli tässä vaan sellainen. Ja mä tajun, että miten se on voinut, kun mä kolautin sen jäähän, niin miten se on voinut aueta se koko leuka. Niin sit mut vietiin äkkiä tikitettäväksi. Tästä tikitettiin nopeasti, piti tietysti laittaa aika puudutusainetta. Tällaista verta valu samaan aikaan, sattui se puudutuspiikin laitto. Ja niin sitten ei se ollut niinku, ei se sattunut yhtään se tikitys, vaan niinku mulla sille ihan sairaasti niinku pelotti siinä, vaikka se ei niinku sattunut yhtään. Sitten kun se oltiin se tikitys saatu niinku tehtyä, niin mä olin ihan silleen, että joo, ei tässä mitään. Sitten mun äiti oli niinku silleen vähän valkoinen, tai silleen, niinku, silleen vähän katto tälleen. Sitten niinku äiti meni ottaa vettä siitä hanasta, niin se pyörtyi, koska sitä niinku jännitti niin paljon. Mut sitten se niinku, sekin ihan, ei se ollut ehkä pari sekuntia kesti, se pyörtyminen. Tai en mä edes muista pyörtyksä äiti, mut se meinas pyörtyä. En mä oo ihan varma. Mut sille, sit me niinku lähettiin sieltä pois, niin mulle tuli semmonen lääkäri sanoo, sellainen lääkäri sanoo, että tässä on sulle, että sä oot kaksi lelua tästä ottaa, että niinku mietin, sä haluat. Sitten me niinku otin, ja mä vaan sanoin niinku äitille siinä, kun me lähettiin kotiin päin, että niinku, et, nämä lelut on tosi kivat, ja niinku mä en enää niinku yhtään ajatellut sitä. Sitten mua jäi kuitenkin harmittaa, kun mä en pääsi sille mun kaverille yöksi, kun mulla oli se tikitys. Siellä olisi ollut tortilloita. Mutta mä en saanut niitä. No niin, eli seuraava storytime on sellainen. Oli niinku... No niin, seuraava storytime. Oli kesä ja mä olin joku 7-8-vuotias. Ja niin, oli myös mun kaverille, joka asuu tässä niinku sille aika niinku vähän matkan päässä, et pyörällä menee sinne, menee vähän matkaa ajella sinne, niin pyörällä. Mun
kaverille pyöräilee. Ja menin sinne pihalle meni ja oli ovelle kävelemässä. Niin kun näillä mun kavereilla on tätä sellainen niinku karjanpaimenkoira kai, niin joka niinku puolustaa jos tulee jotain vieraita ihmisiä sinne taloon, pihalle tai sinne. Mä niinku kävelin sinne mun kaverin pihalle, oli ihan ovelle menossa. Mä huomaan, että se koira tulee sieltä puskasta mua päin. Se niinku juoksee, sit se tulee niinku purasee mua niinku tästä näin. Niinku sille ekalle niinku tästä, se meni ihan sairaan syvälle se sen hammas. Mä en niinku tuntenut sitä mitenkään. Mä en tajua, että miten se, mä en niinku tuntenut sitä, että sitä kun se sattu. Siis ei mua sattunut se. Siis mä en tajua, että miten se ei sattunut. Sitten se niinku, kun me mentiin lääkäriin siitä sitten, niin ne sanoi, että se oli mennyt tosi syvälle. Sitten niinku, tai nyt valataan silleen vähän taaksepäin. Niin se niinku eka puri mua silleen tähän sääreen. Sitten se purasi toisen kerran mua niinku tähän. Tähän. Näin ja joo. Niin sit niinku tota, mä en enää lähtenyt siitä, siis se lähti vaan se koira, kun se oli kaksi kertaa mua purassu. Niin tota, sit mä vaan lähdin siitä, en mä mennyt enää siihen ovelle koputtelemaan, koska mua ei ois voinut. Vähempää enää sillä hetkellä kiinnosta. Mä lähdin kotiin niinku pyöräilemään, siis se tulee se mun niinku kaverin vanhempi tulee mua vastaan. Sit kysyi, että käytkö sä koputtaa meidän ovelle, et olis halunnut mennä leikkimään. Mä sanoin, että joo, siis tota toi teidän koira purasi mua, et mä nyt en tästä mennyt kotiin. Niin, äiti piti laittaa tälleen pyyhe kietoon se, koska sitä verta olisi valunut sinne autoon, pihalle, sohvalle ja lattialle ja tälleen. Mut siis niinku, niin. Siis niinku, me lähdettiin sinne ensiapuun ja sit siellä niinku totesi, että se oli mennyt tosi syvälle. Ja et sit mun, niinku, ne alkoi laittaa jotain desinfektioainetta siihen haavaan. Niin arvatkaa, sattuko se. Ja kirveli. Siis se kirveli aivan sairaasti. Mut niin, sellainen tarina. Ja tota, laittakaa kommentteihin, jos te haluatte toisen osan tätä storytime-juttua, koska mulla vielä riittää näitä tarinoita. Ja mä voin kysellä mun vanhemmilta lisää, jos mä jotain muista itse. Mut laittakaa kommentteihin, jos te haluatte lisää storytime-videoita. Ja nyt se oli sit moikka! Putikana bum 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 bum!